Aivojumppa aktivoi meidän aivojen eri osa-alueita. Sen kautta sen on todettu lievittävän muun muassa stressiä ja auttavan oppimisessa ja muistamisessa, mieleenpainamisessa. Silloin kun aivoilla on jotain muuta puuhaa, niin ne ei niin tehokkaasti pääse käsittelemään sitä kipuviestiä. Ja sen takia tästä voi olla apua myös kivunhallinnassa. Aloitetaan aivojumppa tämmöisellä vähän yksinkertaisemmalla harjoituksella. Viedään kädet suorana nyrkissä eteen ja lähdetään tekemään oikealle päin ympyrää. Suurta ympyrää, ihan niin kuin pyörittäisit jotain suurta puurokattilan kauhaa siinä edessäsi. Ja nyt sitten lisää jalat tähän liikkeeseen. Lähet tekemään marssiaskellusta. Vuoron perään nostat polvia ylös. Ja pyri pitämään sun kädet vaakatasossa, että ne ei lähtisi tekemään ylös-alas liikettä, vaikka jalat tekeekin. Hyvä. Ja sit voi lähteä kokeilemaan niin, että sun kädet pyörii toiseen suuntaan. Eli kädet taas suorana eteen nyrkissä ja lähdetään pyörittämään niitä vasemmalle. Ja sitten lisätään marssiaskellus siihen. Hyvä. Näin sä oot aktivoinut sun aivoja monipuolisesti. Lähdetään sitten vähän tekemään haastavampaa liikettä. Vie oikea käsi rinnalle kämmen avoinna ja vasen käsi sivulle nyrkki kiinni. Sitten vaihda kädet toisinpäin niin, että sulla onkin vasen käsi rinnalla kämmen avoinna ja sitten oikea käsi nyrkissä sivulla. Ja lähde vuorottelemaan näitä kahta liikettä. Niin, että sulla on aina sivulla oleva käsi nyrkki kiinni ja rinnan päällä oleva käsi kämmen auki. Voi olla, että menee hetkinen, että sä saat tämän liikkeen toimimaan, koska sun aivot joutuu työskentelemään tässä melkoisesti. Mutta sitkeästi harjoittelemalla nämäkin yleensä lähtee sujumaan. Hyvä. Jos tämä liike tuntuu susta helpolle, niin lähde haastamaan itseäsi vähän lisää. Teekin liike nyt niin, että sun sivulle osoittavan käden peukalo onkin alaspäin, kun se on nyrkissä. Ja aivan sama liike, mutta aina se peukalo kääntyy alaspäin. Aivot joutuu työskentelemään taas pikkusen eri tavoin. Ja jos tämäkin edelleen tuntuu tosi helpolle, niin sä voit lisätä taas mukaan jalkojen liikkeen. Eli edelleen viedään aina vuoron perään kättä sivulle ja lähdetäänkin napauttamaan jalkaa, kantapäätä eteenpäin, vuorotahtiin. Eli tässä on nyt aika monta asiaa, mitä aivojen pitää miettiä samaan aikaan. Ja tarpeeksi, kun tulee toistoja, niin nämä lähtee sujumaan. Eri ihmiset kokee nämä aivojumppaliikkeet hirmu eri tavoin. Toisille toiset liikkeet on helpompia ja toisille taas toiset. Myös päivien välillä voi olla vaihtelua, että milloin onnistuu ja milloin ei. Mutta näissä yleensä aika nopeasti kehittyy. Lähdetään sitten taas tekemään uuden tyyppistä liikettä. Ota nyt sun vasemmalla kädellä nenästä kiinni ja vie oikea käsi pään yli ja ota korvasta kiinni. Laske kädet alas ja ota oikealla kädellä nenästä kiinni ja vie vasen käsi pään yli ja ota korvasta kiinni. Lähdetään sitten taas tekemään näitä kahta liikettä vuoron perään.
Mitenkäs suju? Aina näin ei mene ihan niin kuin tässä videolla, vaan joskus joutuu hakemaan aika paljonkin, että saa sitä liikettä toimimaan. Mutta siinä ne aivot joutuu juuri sopivasti töihin, joten uskalla haastaa itseäsi. Tämä seuraava aivojumppaliike on ainakin mulle itselleni sen verran haastava, että mä usein lähden rakentamaan tätä yksi liike kerrallaan. Ensimmäisenä oikealla kädellä taputetaan päätä ja lasketaan käsi alas. Vasemmalla kädellä lähdetään tekemään ympyrää tässä vatsan ja rintakehän päällä. Ja lasketaan käsi alas. Ja sitten nämä kaksi liikettä yhdistetään. Samaan aikaan oikea käsi taputtaa päätä ja vasen käsi lähtee pyörittämään ympyrää tässä rintakehän ja vatsan päällä. Ja nyt tarkoitus olisi, että tämä pyörivä käsi ei tekisi taputtavaa liikettä, eikä täällä pään päällä oleva käsi lähtisi tekemään pyörivää liikettä, vaan se taputtaisi aina samaan kohtaan päätä. Ja mulle tämä ainakin on ihan älyttömän haastavaa. Hyvä. Kokeillaan sitten, miten tämä toimii toisella kädellä. Eli lähdetään vasemmalla kädellä taputtamaan päätä. Lasketaan se alas. Oikealla kädellä lähdetään tekemään pyörevää liikettä vatsan ja rintakehän päällä. Ja sitten taas yhdistetään nämä liikkeet. Ja nyt ainakin mä huomaan, että mun käsi lähtee melkein väkisin taputtamaan tuossa vatsan päällä ja sitten pään päällä taas tekemään ympyrää. Tää on liike, jota mun ainakin tarvii selkeästi treenata. Ja tässä mä huomaan, että tältä puolelta mun on tosi paljon vaikeampi tehdä tää, kun sitten taas toistepäin tää multa sujuu. Otetaan tähän loppuun vielä yksi aika haastava liike. Lähdetään oikealla kädellä piirtämään kolmiota tähän ilmaan kasvojen eteen. Lasketaan käsi alas. Ja sitten lähdetään vasemmalla kädellä piirtämään neliötä tähän ilmaan viereen. Ja jälleen nämä kaksi liikettä pitäisi yhdistää. Samanaikaisesti oikea käsi piirtää kolmiota ja vasen käsi piirtää neliötä. Hyvä. Tässä oli tämänkertaiset aivojumpat. Toivottavasti sun aivot sai uutta ärsykettä ja kipukin väisty hetkeksi taka-alalle.